Koronavuonna 2020 molemmat jäättiin etätöihin. Sitten se muhi se ajatus koko ajan siinä, että voitaisiin lähteä laajentamaan tätä meidän taloa, että miten se helpoit onnistus. Sitten kun meillä oli tämä kylmävarasto ja autotalli, jotka oli sitten aika vähässä käytössä, että lähinnä oikeastaan romua keräsivät siellä, niin lähdettiin sitten kartoittamaan, että näistä tiloista sitten lisää tilaa meille. Mokkoti oli tosi hyvin tavoitettavissa koko remontin ajan. Meillä ei loppujen lopuksi ihan hirveästi tarvinnut ainakaan sen jälkeen, kun remontti alkoi, olla edes yhteydessä. Että itse remontti kävi tosi vaivattomasti ja siitä oli tosi vähän meille häiriötäkin, vaikka oltiin täällä töissä kotona koko ajan. Lopputulos oli meidän molempien mielestä todella loistava ja nämä tilat toimii todella hienosti. No ehdottomasti voin suositella kyllä Motkotin palvelua kaikille muillekin, ja jos haluaa helposti ja vaivattomasti remontin teetettyä. Ehdottomat kehut tietysti menee sitten tälle meidän timpurille, joka oli sama alusta loppuun asti se 5 viikkoa, mitä remontti kesti, ja hän oli erittäin mukava ja huumorintajuinen ja tuli meidän kanssa siis tosi hyvin toimeen, että siitäkin niin kuin tosi iso plussa Motkotille.